lihaa ja kanaa ja viivit. Tätä minun kuvia talata. Mä vastausta ootan milloin. Paikkaa aikaa parempaa. Paljon ennen se puhutaan milloin. Otitko sä jo kuvan silloin? Hyvä juttu. Ai, vittu, voi jumalauta. Ei omi juomi yhtään pummittu, vittu kaikki. Voi jumalauta. Hiljaa! Hiljaa! Vittu, teillä on vissiin mukavaa nyt. No niin, on meillä oli tylsä ennen kuin työ tulitte. No niin, mä tiedän. Otat se nyt se kuva vai et? Ei, video! Jumalauta! Näytä video. Hiljaa! Saatana, me sun kädessä on kyllä. DJ Make! Marko! Make, DJ